Siinä se olisi. Vuoden 77 Classic Mini. Laitetaan myyntiin seuraavalle. Kohtuu siistisä kunnossa. Renkaat on viikon vanhat. Sisusta on teetetty. Ei nää ruostetta ovien alareunoissa. Katto on maalattu valkoiseksi ja ralliraja keulassa niin kuin kuuluu olla. Ei tarroilla vaan maalattu. Toki käytön jälkeenhän löytyy tämmöisestä aina, mutta toimiva, mukava kesäpirssi. Kun sanotaan, että miten nämä vanhat autot lähtee käyntiin, niin se on kun avaimeen koskee. Noin. Se on käynnissä. Öljynpainet on siellä missä pitää olla. Ja keheräkö singeri. Nykypäivänä sitä ankkaa ei kuulu näihin ruuata, vaan kannetaan tämmönen Bluetooth-kaiutin, niin pysyy sisusta vakio. Kuunnellapa ulkoa. Kyllä keherää. Paljon siihen on vaihdettu osia. Talvella ei ole ajettu. Jos heräs kiinnostus, niin otahan ja soita.